oikee, vasen M. Eli lyhyt oikee, vasen M. Ja hyppy, vasen loiva. Jatkuu, vasen eri, yli 71. Vasen eri. Ja oikee M yli 2. Aukee 3. Hyppy, lyhyt oikee, helppo. Ja vasen loiva pitkä, kirraa vähän 2. Oikee K, älä, pikku suppu, 3. Pikku nyppy 71. Oikee M, aukee 4. Pikku nyppy, vasen eri, jatkuu, vasen loiva pitkä, yli, kirraa M. Ja oikee plus, älä. Sata 170. Vasen K, älä. Ja lyhyt oikee K6. Vasen loiva. 5. Joo. Lyhyt oikee loiva 2. Joo. Vasen plus 5. Oikee M 8. Vasen eri. Ja pikkunyppy oikee K kirraa. Pidä 1. Vasen K pitkä. 350. Eli vasen K pitkä. 350. Joo, nyt risteys. Risteys oikein nopea, älä. 280. Risteys oikein nopea, 181. Vasen loiva pitkä, rytkyjä. 80. Vasen loiva pitkä, 9. Joo, oota sit vähän. Eli vasen loiva pitkä 9. Joo. Oikee eri 240. Oikee loiva 6. Risteys vasen nopea 170. Eli risteys vasen nopea 170. Oikee eri 8. Rytky, vasen loiva, älä. 351. Lyhyt vasen helppo, 170. Vasen K4. Oikee plus, älä, 160. Ja oikee plus, älä, 160. Vasen K pitkä 4. Lyhyt oikee. Ja risteys vasen nopea assulle ahdas 351. Oikee helppo, lopussa yli 8. Vasen loiva pitkä 401. Vasen helppo 200. Oota. Ei vasen helppo 200. Nyt tulee 400 suora. Joo. Sitten. Vasen helppo 200. Vasen loiva 7. Risteys. Lyhyt vasen loiva mene. Maali. Oikee eri pitkä, 201. Oikee helppo, 300. Vasen täys miinus. Oota. Tuo 300 suora. Vasen täys miinus, 250. Joo. Huomio, vasen nopea ahdas silta. Risteys oikein tosi hidas. 451. Voi vittu missä kunnossa. Hetko. Hyvin tuli.
oikee, eli nyt on 451. Oikee loiva, 150. Vasen loiva menee, 400. Vasen loiva, sairaan pitkä, 120. Pikkuryppy, 250. Oikee loiva yli, aukee pirun pitkä, 7. Aivan. Lyhyt oikee helppo, 6. Lyhyt vasen eri, rouheesti, 501. Hienosti, vasen täys, miinus 300. Oikein täys, huomio, 200. Vasen nope, älä, hämää, 4. Eli huomio, vasen, huomio 200, vasen nope, älä, hämää, 4. Lyhyt oikee M. Ja vasen eri, 2. Joo. Oikee K, yli, pikku sumppu, 3. Lyhyt oikee helppo, jatkuu 5. Oikee nopee, älä. Vasen nopee, 8. Risteys oikee nopee, 450. Lyhyt vasen helppo, 100. Toistapa. Lyhyt vasen helppo, 100. Joo. Oikee K, 130. Oikee eri 3. Nyt on K, 130. Nyt on oikee eri 3. Vasen loiva, 201. Lyhyt oikee helppo, 120. Oikee loiva, mene, 400. Mene. Risteys vasen nopee, älä. 300. Mitä vittua ne seisoo tossa vastassa? Nyt oikee, eli nyt on 400. Tuolta Mettänrannasta sitten lyhyt oikee eri. Joo. Ja vasen M2. Joo. Pikkunyppy, oikee K, kirraa, ja vasen eri 3. Oi vittu. Oikee loiva 101. Lyhyt oikee loiva 3. Nyppy vähän oikee 8. Vasen M5. Oikee M pitkä aukee lopussa yli. Oikee M aukee lopussa yli, keventää 8. Pikkunyppy ja oikee helppo, 8. Lyhyt vasen oikee helppo, 150. Vasen plus, pikku sumppu, 171. Vasen plus älä, pikku sumppu, 171. Lyhyt vasen, 2. Oikee K. Ja vasen loiva pitkä yli, 4, jatkuu 4. Vasen M, 181. Lyhyt oikee M. Odota. Joo. Lyhyt oikee M. Ja vasen helppo, pitkä, 100. Oikee nopea kirraa, 41. Pikkunyppy, oikee eri, 51. Lyhyt vasen loiva 100. Lyhyt vasen loiva 5. Joo. Lyhyt vasen helppo 7. Oikee loiva yli, jatkuu pitkä, yli 6. Oi. Joo. Vasen loiva
vasen loiva. Ja lyhyt oikea helppo 4. Joo. Vasen K3. Oikein K kirraa. Ja aukee 1. Vasen K pikkunen vasen K maali.